Matti ja Liisa Koti tarjoaa asumispalveluita mielenterveyskuntoutujille sekä vanhuksille. Meillä on 3 yksikköä vanhuksille ja 9 yksikköä mielenterveyskuntoutujille. Paljon on työntekijöitä ja paljon on asiakkaita. Ja pyritään heidän elämää auttamaan eteenpäin. Elämä olisi mielekästä, hyvää elämänlaatua, yhdessäoloa, niin kuin omassa kodissakin olisi. Lyrekan kanssa yhteistyö alkoi noin 2,5 vuotta sitten ennen joulua, joulukuussa. Meille tulee pääsääntöisesti hoiva- ja hoitotarvikkeita, mitä tarvitaan ihan jokapäiväisessä työssä. Talous aina vaikuttaa päätöksiin, mutta sitten myös tuo jakelukanava, miten meillä on niin monta eri yksikköä, niin miten se lähti sitten toimimaan, niin tavarat tuodaan suoraan yksiköihin, niin se oli yksi ratkaiseva tekijä. Tämä valikoima on todella laaja. Me olemme kyllä sieltä löytäneet meille sopivat ja hyvät tarvikkeet hintalaatusuhdeltaan. Keskittäminen tarkoittaa myös sitä, että tulee yksi lasku. Se on helpompaa. Ja sitten ihan se, että tuotteet on ollut hyviä ja laadukkaita ja sitten hinnoista on pystytty sitten neuvottelemaan aina. Meillä on muutaman kerran vuoteen semmoisia tapaamisia ja sitten jos tarvitaan isoja määriä, esimerkiksi joitakin tiettyä tuotetta, niin me on sitten aina he ovat hinnoitelleet ne erikseen. Tärkeimpiä asioita Lyrekan kanssa ja yhteistyössä on ollut laatu, hyvä toimitusnopeus, edulliset hinnat ja luotettavuus.